Elixir ja suomalaiset urheilijat ylpeänä esittävät. Elixir kätkee aarteen. Kätkemme eri puolille Suomea puistoihin ja liikuntareiteille ihan oikeita aarrearkkuja lasten ja perheiden löydettäviksi. Ensimmäisen Elixir-aarteen kätkee Suomen koripallomaajoukkue. Aarteen kätkemisen virallisena valvojana on 8-vuotias Topi. No niin, onko valmista? Käyks kamera? Kai se käy. Onks meillä kaikki mukana? On. Mä oon Petteri Koponen ja harrastan koripalloa tai pelaan ammatikseni tällä hetkellä. Minun nimeni on Gerald Lee ja pelaa Montenegrossa koripalloa Eurocup-joukkueessa ja myös Suomen miesten maajoukkueessa. Korismaajoukkue on saanut kunniatehtävä kätkeä ensimmäisen Elixir aarteen takamies, eli käytännössä johdan meidän maajoukkueen peliä. Aloittava sentteri ja yritän tehdä parhaani kentällä joka ilta. Eka vihje kätköpaikasta on tällainen oudon näköinen rakennus. Ja toinen vihje on, että jos sinne heittää pallon, se kelluu. Eli aarekarttaa lähtöpaikaksi merkitään ruksi tähän kohtaan. Aarteet ovat Elixirin kumppanien lahjoja, esimerkiksi keräilyrahakolikkoja ja paatelahjakortteja. Ja pelin henki on, löytäjä saa pitää. Toivottavasti tämä luontokolikkosarja, jota lasketaan liikkeelle, lisää perheiden ja lasten ja nuorten kiinnostusta luontoon, luonnon tutkimiseen ja ennen kaikkea liikkumiseen. Tähän oli kyllä tosi helppo lähteä mukaan. Meillä on Elixirin kanssa yhteiset tavoitteet, eli saada lapsia ja perheitä ulos liikkumaan. Ja Reimalta löytyy relettä just tähän syysulkoiluun. Tässä on hyvä mahdollisuus näyttää myös esimerkiksi tätä kerrospukeutumista. 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Eli Junnu, nyt ollaan tässä puun kohdalla, niin se varmaan pitää merkata siihen karttaan kanssa. Joo, ja toi joki on varmaan aika tärkeä tuossa takana kanssa. Että se... Tuolla on tuollainen silta kanssa, niin sen vois varmaan kans pistää siihen. Niin joo, alkaa karttaa hahmottua. Tuossa on silta, näyttää olevan. Näyttääks Topi hyvältä? Pitäisikö lisätä vähän sorsia tähän näin? Haluatko sä piirtää? Ja nyt alkaa olla kyllä aika hyvin piirretty kartta. Kyllä. Okay. Nyt on vihjeitä paljon. Menee vähän liian helpoksi, kun on niin hyvin piirtäjiä. Mikäs täällä on? Mielenkiintoisen näköinen tie. Tämä on tällainen taikapolku aarteelle nähtävästi. Mun mielestä se on tärkeää, että lapsetkin ymmärtäisivät, kuinka hienoa niin kuin liikkuminen on ja se, millaisia tunteita siitä urheilusta saa. Ja... Mennään tonne päin. Mennään ihmeessä, joo. Siellä on kaatunut puu. Lähdetään sinne päin. Se on hieno asia, kun saat kavereiden kanssa pitää hauskaa ja nauttia siitä liikunnasta ja urheilemisesta. Pitää mennä varmaan yli tästä. Kuka menee eka? Haluatko pitääks mä sitä? Joo. Pääsetsä? Pääsen. Varovasti, ettei käy mitään. Metsä Junnu yli vai ali? Ois varmaan parempi mennä yli tästä näin nopeasti. Otatko Topi aarteen? Joo, joo. Miltä tää näyttää teidän mielestä? Eikö tässä olisi aika hyvä paikka kätkeä toi aarre? Aika hyvin suojassa ja vähän tällainen erikoinen paikka. Joo, ihan loistopaikka. Suomi huivi, missä on mun ja Petterin nimikirjoitukset. Susi T-paita nimikirjoituksella varustettuna. Kultarahoja. Ja vaatelahjakortti. Perinteinen löydetty aarehan sisältää aina kolikoita. Ja niin on ollut Akuankassa ja kapteeni Koukussa. Ja sitähän ei tiedä, vaikka nämä kolikkomateriaalit olisi ollut kapteeni Koukun kanuunoissa joskus. No kyllä nyt kannattaa lähteä mukaan tonne mettään etsimään aarteita. Siellä on sen verran hyvät palkinnat. Kansi kiinni. Noin. Eikä se ole siinä? Oh. Korismaajoukku on piilottanut aarteen. Mutta kysymys kuuluu, mihin aare on kätketty, mihin paikkaan Suomessa? Löytäjä saa pitää. Sinne jäi tämän viikon aarre. Viime viikolla kysyimme, mihin silloin aarre kätkettiin. Nyt katsotaan oikea vastaus. Viime viikon aarteen kätki Suomen koripallomaajoukkue. Kaupunkihan oli Helsinki ja kätköpaikka Helsingissä oli Mäkelärinteen uimahallin viereinen entisen junaradan pohja.